kaikkea ruoanlaittoa ja astioiden nimiä ja tämmöisiä perusjuttuja. Miten tehdään kasvisvihreä aina? Mitä toiset koulut vaikuttaa asioihin? Oon oppinut ruoanlaittoa ja ruoanlaiton ohjausta. Ainakin harvoin tulee lapsia ohjattua näin useita lasta samaan aikaan. Olen oppinut uutta ja ennen kaikkea se, että oppilaat on saanut osallistua. Ja se on ollut se kaikista suurin anti. Ihan erinomaisesti, ihan mahtavasti. Lapset on mahtavia, tekee töitä. Ihan ilman ohjaustakin. No tosi hyvin ja me saatiin nopeasti tehtyä kaikki. Ehkä se yhden mintturahten tekeminen. No noit paistamiset ja sekoittamiset ja näin. No varmaan toi perunansa sekoitus oli aika helppoa. Ehkä ne perunakuoret. No meillä sattui pikku vahinko, kun me heitettiin niin se, että se vesi tuli sieltä aika paljon yli. Se oli vähän vaikeata. Nämä pihvien tekemiset, että siinä piti sekoittaa paljon ja muotoilla ne käsillä. Ehkä tuo mausteiden mittaaminen on sellainen, missä pitää olla niin tarkkaavainen, että katsotaan, että menee varmasti oikeilla mitoilla. Lempikoulun ruokaa. Sanotaan makaronaa. No mä tykkään pinaattiletuista ja kalapuikoista. Ehkä makkarakeitto. Mä tykkään kyllä ihan kaikista ruuista, mutta kasvisruokia, lihaperuna, soselaatikkoa. No ehkä pinaattiletut tai makaronilaatikko.